raskaimpaan sellaiseen, eli miehen plus 91 kiloa ja punaiseen kulmaan. Itä-Helsingin kehukkien Jevgeni Smirnov. Toisella puolella kehää siniseen kulmaan asettuu Kickboxing Team Oulun Antti Sarjola. Ensimmäinen erä. Tässä välissä on hyvä muistuttaa huomisen päivän finaaleista, eli otteluita aletaan käymään kello 11 eteenpäin, jonkahan silloinkin paikalle. Alustaja kehästä toinen erä. Etusuora takakoukku. Eepa, johdetaan! Johdetaan! Johdetaan!
kaikki kädet ympärään sinua. Tämän ottelun voittaja luovutuksella punainen kulma Itä-Helsingin jäähallin Jevgeni Sinno. Jevgeni siis näin etenee huomisiin finaaleihin.